Moro! Olen Juho Salmi, 43-vuotias perheenisä, palvelupäällikkö ja muusikko Länsi-Helsingistä Hakuninmaalta. Olen Vasemmistoliiton ehdokkaana tulevissa kuntavaaleissa Helsingissä numerolla 183. Olen sosiaalialan ja kulttuurialan ammattilainen ja koulutukseltani sosionomi YMK ja medianomi AMK. Työskentelen tukea tarvitsevien nuorten hyvinvoinnin, osaamisen ja työllisyyden edistämiseksi nuorten työpajatoiminnassa täällä pääkaupunkiseudulla. Jokaisella nuorella tulee olla mahdollisuus kouluttautua, työllistyä, harrastaa ja löytää ystäviä. Helsingin tulee olla turvallinen, terveellinen ja viihtyisä kaupunki, joka on kaikille hyvä paikka elää, asua, kasvaa ja osallistua. Laadukkaat sosiaali- ja terveyspalvelut on turvattava kaikille avun tarpeessa oleville. Jokaisella tulee olla oikeus kohtuuhintaiseen kotiin. Kulttuuripalveluita ja tapahtumia tulee olla kaikkien saatavilla. Helsinki on sinun kotisi.